Terve! Nytpä oli niin pektaakkeli omanen päivä, että piti ruveta heti tekemään saman tien vilimiä. Mun töissä oli tuommoinen liiterin siivoamispäivä, että purettiin semmonen vanha metallintyöstökone ja vietiin se Iisalammen romuukolle. Iisalammen teräs- ja romukioskiin. Niin. Sieltähän löytyi aarre. Tässä katsellaanpas pikkusen minkälaista supermateriaalia täällä on tarjolla. Olisi mehu Maija tuolla ja siinä olisi ollut tiskialtaan pohja, saanakömmenen viemäri lattiakaivoksi. Siinä on kuorma-auton runkoon tehty lana. Ja siinä olisi ihan valmis saanapömpeli, runko, renkainen ja akseleinen. Puskuraktorin etulevy on jo myöty kuulema. Siitä on suotta tehdä tarjouksia. Sitten on tämmönen matalammallinen kuorma-auto. Siinäkin on topakan näköinen runko ja akseleita vaikka kuinka paljon. Melko pätevän näköinen rehuleikkuri olisi, kun pistäisi pikkusen uutta terälappua siihen ja pohjaan piikit. Tässä on aarre. Siinä on vanha kunnon Mauno Kurpan valmistama multapohdin. Ja siitä tuli nyt minun uusi aarre. Latukan taka-akseli olisi siinä johonni hökötykseen ja supermahtavat telit vilahti tuossa. Mutta ne on ikävä kyllä jo myöty. Kauhoja olisi. Tuommoinen tuppisovitehässäkkä olisi jollekin nikkarille ja lanaa ja taas kauhoa ja mikäli häkkyrää tuo punaoranssi. Seulaverkko oli ja sitten noita lanaan terälappusia kansa olisi kanssa. Olisi vaikka mitään. Ja saanapömpelin tai halakokatoksen peltiä ja tämä ihana multapohdin. Tuossa olisi sitten jätti iso puskuraktori ja siinä on tolokku vinssi. Siinä on viimeiset vitat tulessa, se on kohta sulatukseen menössä. Nyt soittakke Iisalammen teräkselle ja romulle, jos haluatta. Jätti vinssin rakennetta. Joo, niin raktorin kun laittaisi tuommoiseen omalle alustalle, niin siinä vetokykyä on enemmän kuin voipi kuvitella. Sieltä tullaan minun uusi multapohdin. Nyt ruvetaan tekemään pohtimisvideoita. Romuukko lupas mulle, että voidaan tehdä parempi esittelyvideo tässä ajan kanssa joku päivä, niin katsotaan tarkempaan, minkälaista aaretta löytyy.